yksi nukahtaa niin kuin se nukahti ihan sillain niin kuin istuvauteen tuohon. Vaan yhtäkkiä. Sitä mä en tiedä mitkä ne tekee asiansa, kun ei mitään vielä ole näkynyt kauheasti. Yhdellä oli kakkaa pyllyt yksi päivä, niin yhdisteet mattoon hukkuukin. Mutta muuten täällä ei niin näe semmosia jätöksiä kauheasti, että mä en tiedä, onko se emo sitten vielä putsannut. Mut nyt ne syö jo tollasta ihan kissanruokaakin, että meillä on tää hiekkalaatikko, mutta kun ne söi sitä hiekkaa, eihän ne sinne osannut tehdä mitään, vaan ne rupes vaan syömään sitä hiekkaa. Ei. Se on ihan hauska, me tehtiin niille tommonen kiipeilypuu, jossa on semmonen ramppi ylös. Siinä on niinku 2 levyä päällekkäin, siinä välissä on semmonen parru, mikä on sitten välikkököyttä, että ne voi ottaa kynsiä. Ja sitten me laitettiin sinne yläkerrokseen niin semmonen lauta niinku silloin, että siinä on niinku semmonen liukumäki tavallaan. Ne kiipee sitä ylös ja sitten ne liukuu. Se on niinku liukumäki nyt. Hei, tuolla on kakkaa. Vesa, tossa on kakkaa nyt. Juu, nyt löytyy. Tuossa on 1 kakkakikkare tossa liukumäen päällä. Niin ne liukuu sitten sitä alas. Kun ne ei osaa sillä niin pestuttaa alas, niin ne tulee sieltä niin liukumäeltä alas. Hyvä, niin on katsella, mutta nyt löytyy 1 kakki siitä, että keneltäkö se on tullut. Oi. Pitäisikö se laittaa tonne hiekkaan, että ne ymmärtää, että se ei ole mikään leikkipaikka, vaan se on niinku... Se auttaa muuten, jos sinne pistäisi. Niin, pistetään tää kakkakikkale tänne hiekkaan. No nyt sillä ei tähän paperia, se on kohta mun sormessa. Se laittaa tonne, niin tajuaa, että se on... Kyllä mä tiedän, miten ne sitten alun perin opetetaan. Kun mä tiedän, opettaako se emo niitä sitten vai millainen se sitten oppii. Kun kissahan on kuitenkin semmoinen, että se sitten kun se niinku esimerkiksi tuo kotiin, siis pentuna, eihän sille kun tarvitse näyttää, nostaa se hiekkalaatikko ja löytää se ja rupeaa tekemään. Sillä on tassukin, kun se tuli meille, niin mä vaan nostin sen tonne näytin, että tossa on se hiekkas. Noja nyt kun ne on niin aloittamassa sen alusta, että nehän tällä aikana kasvaa ja joo. Oi kauhean se putos tuolta tuolista. Se ei tajunnut, kun se meni ton tyynyn päälle, että siellä olikin reikä. Se putos sieltä lattialle. Hops, tuliko vähän? Taisi vähän tulla tälli. Joo. Kyllä se mun mielestä sieltä mäistä vielä on. Kamera eteen. Joo, nythän ne on semmosia tosiaan, ne on nyt ollut tähän asti. Viimeksi kun se Emilia just kävi sen Jaanan kanssa. Hetkinen, koska se nyt oli. Pari viikkoa sitten. Ja silloin ne oli vielä aika semmosia niinku